Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä olisi nyt makutestissä Koskenkorva Apple limuviina, prosentteja 5,5. Ja sittarin kamaa tää oli. Ja tätä otetaanpa nyt makutesti sitten tästä. Omena kyllä haisee aika vahvasti, tuoksu, mikä se nyt sanoo. Todella voimakas omenan tuoksu, kun tän avas. Ja ei huono. Mä en hirveesti sinänsä tos koskenkorvamaus tykkää, mutta Joo, aika laimeesti maistuu, mutta toi omenan maku mulle tulee mieleen jos tekee niin kuin omenahilloa, niin vähän semmoinen hillomainen maku kyllä tässä on. Sitten jälkimaku on ehkä liian semmoinen vanhan omenan makunen, eli tää saa kyllä pisteitä nyt ainoastaan 3/5 saa tää Koskenkorva Apple. Tää ei oo kyllä mitenkään miellyttävä, mun mielestä ainakaan tää maku. Tietysti mulla oli alla toi makee Smirnoff, mutta en mä kyllä nosta pisteitä, 3/5 tää saa.